No niin, ja ensi vuoden tyhjypäivä on siis selvä. Noin. Ja sitten pitäisi keskustella liikevaihdosta ja strategioista ensi vuodelle. Tiettyjä haasteita tullaan ensi vuonna kohtaamaan. Hei Anneli, onko sinulla jotain lisättävää nyt tähän? Ei, ei ole mitään lisättävää. Ulkomaille vienti oli 5% kasvussa, onneksi, ja likviditeetti. Anneli, sanotko sä äsken, että sulla oli joku ongelma? Ei ole mitään ongelmaa. Hyvä. Hyvä, hyvä. Se, mihin meidän pitää ensi vuonna kiinnittää huomiota, on kehitysmahdollisuuksien optimoiminen. Anneli, voitko nyt kertoa, mikä on? No okei. Okay. Mua riso siis se, että tässä on nyt pöytä katettu täyteen herkkuja. Ja kuinka monta kertaa mun pitää sanoa, että mä olen itudietillä. Että helppoa se teidän, kun te voitte mustata kaikenlaisia herkkuja, mutta entäs minä? Missä on idut? Tarvitaanko täällä apua? Täällä ei huomioida itudiettiläisiä. Siis kuka sä oikein oot? Ja sitten jatketaan. Haluaako joku lisää pullaa, keksejä, ituja?